I'm going to show you the so-called Mammon stitch. Näytän Mammenin pistoksi kutsutun neulakinnastekniikan, eli suomeksi 1+2. Twist the yarn a couple of times around the fingers. Pyöräytä lanka pari kertaa sormien ympäri. Tartu yläreunasta silmukoita ja siirrä ne toiseen käteen. Grab the loops at the top end and move the loops to your other hand. Työnnä neula silmukoista läpi neulankärki kohti itseäsi. Käännä neulankärki alas ja uudelleen silmukan läpi. Neulalle muodostuu kahdeksikko. Insert the needle into the loops from behind towards yourself. Tilt the tip down. Twist the needle and push the needle into the loops again. There is a sort of an 8 around the needle. Purista silmukoita keskikohdasta ja nosta neulalanka, eli tämä joka kulkee neulaan, nosta neulalanka peukalon yli. Squeeze the loops here between your fingers and lift the needle yarn. The needle yarn is this one that goes back to the needle. Lift the needle yarn onto the thumb. Squeeze here, purista tästä. And pull the needle through. Vedä neula läpi. Peukalolle muodostuu silmukka. Now we have a new loop around the thumb. For Mammon stitch we need 1 thumb loop and 2 loops behind the thumb onto the needle. Mammenin pistoon, eli suomeksi 1+2 pistoon, tarvitaan 1 peukalosilmukka ja peukalon takaa 2 silmukkaa neulalle. Insert the needle into 2 loops behind thumb. Poimi neulalle peukalon takaa 2 silmukkaa. Turn the needle, käännä neula, and push it under the thumb loop and the needle yarn. Ja työnnä neula peukalolangan ja neulalangan ali. Pull your thumb off the thumb loop. Vedä peukalo pois peukalosilmukasta. Purista silmukoita yhteen. Squeeze the loop together with the fingers. And tension a new loop around the thumb. Ja kiristä peukalon ympärille uusi silmukka. Neulalle 2 silmukkaa peukalon takaa. Pick up 2 loops onto the needle. Push needle along the thumb. The loops behind the thumb, they form from right towards left. So pick up the one that is right behind the thumb and the one that is on the right. Peukalon takana näitä pieniä silmukoita kertyy oikealta vasemmalle. Ja neulalle poimitaan tämä iso silmukka, joka on heti peukalon takana, sekä pieni silmukka täältä oikealta. Now we have a small chain of stitches. Tässä on tämmöinen pieni ketju silmukoita. Kun silmukkaketjun haluaa yhdistää renkaaksi, when you want to join the ends of the
chain together. First to check there are no twists. Ensin katsotaan, ettei silmukkaketju ole kierteellä. I think it's better when you're joining the ends, first pick up 2 loops at the end when you're connecting. Mielestäni on parempi poimia tässä kiinnitysvaiheessa ketjun alkupäästä 2 silmukkaa kiinnitystä varten. After that, make the stitch as usual. Tämän jälkeen tehdään pisto normaaliin tapaan. 2 silmukkaa neulalle peukalon takaa, 2 loops onto the needle from behind the thumb. Turn the needle, käännetään neula, push it under these both yarns ja pujotetaan neula näiden 2 langan ali. From now on, you may pick up the connection loops. This is the previous row. Either one new loop at the top of the previous row, or one new and one old loop. You can see we just used the other loop here. Tästä eteenpäin voi uusien silmukoiden kiinnittämistä varten poimia edellisen silmukkaketjun reunasta joko 1 uuden silmukan, reunasilmukan tai 1 uuden ja 1 vanhan. Kuten näkyy, tuo silmukka on jo kertaalleen käytetty. My yarn here is quite thick, so I'm picking up just 1 loop at the edge. Tämä lanka on melko paksua, joten poimin nyt vain 1 reunasilmukan. If you are using a thinner yarn, jos käytät ohuempaa lankaa, silmukat voi kiristää neulalle pienemmiksi. I can show you how to pull the stitches smaller around the needle. At the edge of the previous row, either one new or one new and one old loop. Edellisen kerroksen reunasilmukoista poimitaan joko 1 uusi tai 1 uusi ja 1 vanha. This is the connection loop, reunasilmukka, and 2 loops from behind the thumb. Ja 2 silmukkaa peukalon takaa ovat tässä. Turn the needle, käännä neula. Release the thumb loop. Vedä peukalo pois peukalosilmukasta. Vedä neulalangasta. Pull the needle yarn. So you can see the old thumb loop gets smaller around the needle. Vanha peukalosilmukka kiristetään neulan ympärille pienemmäksi. Push your work up to the widest part of the needle. Vedä työnnä neula tänne leveimpään kohtaan saakka. Vedä sitten neulalangasta. There. If you want to make a round start, to start at the top, jos haluat tehdä pyöreän aloituksen, aloittaa kintaan tai sukan kärjestä. Tehdään ensin iso aloitussilmukka. Make first a large loop and make sure that when you pull the tail, the loop gets smaller. Varmista, että kun
tätä langan päätä vedetään, silmukka pienenee. Insert a needle into the big loop. Työnnä neula läpi suuresta silmukasta. And again into the big loop and into the small loop we just made. Läpi suuresta silmukasta ja pienestä silmukasta, jonka juuri teimme. And now there are two loops we have made. So insert the needle into the big loop and into the both small loops. Sen jälkeen neula läpi suuresta silmukasta ja kahdesta pienestä silmukasta. Into the big loop and two small loops. Jälleen suuresta silmukasta ja kahdesta pienestä. Continue to make loops. Jatka silmukoiden tekemistä. Until you have made maybe 10 or 15 of them. Kunnes niitä on noin 10 tai 15 riippuen langan paksuudesta. Sen jälkeen vedetään langan hännästä. Then we pull the tail. Silmukat kiristyvät tämmöiseksi pyöryläksi. And the loops are pulled together like this. Then let's connect the ends. I'm going to make the last loop here a bit larger so my thumb fits in. Vedän tätä viimeistä silmukkaa vähän suuremmaksi, jotta peukalo mahtuu sisään. Täältä päädystä poimitaan yksi silmukka. At the other end, pick up one loop and then do the stitch as usual. Sen jälkeen tehdään pisto kuten normaalisti. Eli peukalolle jää yksi silmukka ja peukalon takaa poimitaan neulalle 2. There is one loop around thumb and two loops from behind the thumb are on the needle. Ensimmäisellä kierroksella lisätään silmukka joka silmukassa. On the first round, it's necessary to increase quite a lot, so most of the time it works to increase in every stitch. Tehdään tähän äsken käytettyyn reunasilmukkaan uusi silmukka. Let's make an increase here. So this is the connection loop and two loops from behind the thumb. Sen jälkeen poimitaan seuraava silmukka. Hypätään tänne seuraavaan silmukkaan. Poimitaan neulalle 2 peukalon takaa. Käännetään neula. Ja nyt sitten taas lisätään. And let's increase again. You can see there we have used this loop. Let's use it again. And let's jump to the next loop here. Hypätään taas seuraavaan silmukkaan. And increase here. Ja lisätään tänne. Ensimmäisellä varsinaisella kerroksella voidaan lisätä jokaiseen silmukkaan. Ja toisella kerroksella lisätään joka toiseen.
on the first actual row you can increase in every stitch, and on the second row increase in every second, and on the third row in every third, and so on. Kolmannella kerroksella voidaan lisätä joka kolmanteen ja neljännellä joka neljänteen. Useimpien pistojen ja lankojen kanssa tämä peukalosääntö toimii.